Eurooppa on ollut viime vuosina isojen muutosten kourissa. Ensin oli koronapandemia, sitten Venäjä hyökkäsi Ukrainaan. Näistä muutoksista huolimatta Eurooppa on nyt yhtenäisempi kuin koskaan. Tämän solidaarisuuden tunteen siivittämänä nyt on loistava hetki keskustella siitä, mikä on suomalaisten paikka Euroopassa ja mikä on EUn paikka maailmassa. Turussa järjestetään jälleen elokuussa Eurooppa-foorumi, jossa pohditaan Suomen ja EUn asemaa osana muuttuvaa kansainvälistä järjestystä. Vuosi 2022 on Euroopan nuorten teemavuosi, joten olenkin täällä Turussa keskustelemassa nuorten kanssa, miltä heidän silminsä vaikuttaa tämä Euroopan muuttuva tilanne. EU vaikuttaa meidän kaikkien elämään, mutta monen arjessa se voi tuntua kaukaiselta. Nuorilla on kuitenkin merkittävä rooli paremman tulevaisuuden luomisessa. Miten teidän mielestä näiden EU-maiden korkeakoulujen yhteistyötä voitaisiin tiivistää ja mitkä ne vaikutukset voisi olla? No EU-tasolla ollaan tehty aika paljon. EU on pyörinyt siellä pitkälti taustalla. Se on luonut erilaisia puitteita ja yhteistyömahdollisuuksia näiden yliopistojen tasolla. Yksi on semmoinen, että opintopisteitä ollaan yhtenäistetty, ja niin kuin näitä tutkintoja sit hyväksytään myös toisissa jäsenmaissa. Mutta sitten taas tämä EUn ehkä menestynein tarina tässä on tämä Erasmus-ohjelma, jonka kautta moni korkeakouluopiskelija lähtee vaihtoon toisiin Euroopan maihin. EU-tasolla ollaan tehty myös tämmöinen Eurooppa-yliopistoaloite, missä kansallisista yliopistoista tehtäisiin tämmöisiä Eurooppa-yliopistoja, missä näiden yliopistojen välinen yhteistyö syvennettäisiin ja yhtenäistettäisiin kokonaan. Ja opiskelijoille, jotka opiskelevat siellä yliopistossa, niin he pystyisivät vaihdella näitä opintoja näiden yliopistojen välillä. Että esimerkiksi jos aloitat ensimmäisen vuoden Suomessa, niin toisen vuoden voisit opiskella Italiassa, kolmannen Ranskassa, jolloin tässä tuo paljon kansainvälisempiä opiskelijoita. Nonni, toi kuulostaa aika hyvältä. Mitä EU voisi tehdä opiskelijoiden mielenterveyden edistämiseksi? Euroopan unioni on asettanut erilaisia direktiivejä, jotka kohdistuu sosiaali- ja terveydenhuollon palveluihin. Vaikka Euroopan unionilla ei ole suoranaista valtaa jäsenmaiden terveydenhuollon palveluihin, niin silti mun mielestä voisi sellaisia suurempia linjavetoja tehdä. Ja on esimerkiksi terveydenhuollon palveluiden järjestämiseen ja kilpailuun liittyviä direktiivejä, niin mun mielestä ihan yhtä lailla voisi tehdä sellaisia, mitkä luo painetta esimerkiksi sellaisille maille, jossa opiskelijoiden mielenterveyden haasteita tai palveluita ei ole tarpeeksi huomioitu. EU perustettiin aikanaan Euroopan kansakuntien välisen rauhan takaamiseksi. Mutta mikä on EUn rooli nyt muuttuvassa turvallisuusympäristössä? EUn maiden väliset suhteethan on aika hyvät tällä hetkellä, mutta uusia uhkia löytyy esimerkiksi ulkopuolelta. Venäjän aggressiivisuus on kasvanut. Sitten EUn ulkopuolella on myös lähialueilla erinäisiä ongelmia ja kyteviä kriisejä. Tämän lisäksi uhkapalettiin osata luo esimerkiksi ilmastonmuutos tai kyberuhat tai sitten vaikka sosiaaliset ongelmat, jotka kehittyy ja eskaloituu maiden sisällä. Eli tässä on aika laaja uhkapaletti. Miten EUn tulisi toimia Venäjän suhteen tulevaisuudessa? No, tämä riippuu tosi paljon Venäjästä itsestään. Mikäli Venäjä jatkaa nykyisellä autoritäärisellä ja aggressiivisella linjalla, niin sehän on ihan selvä, että EUn täytyy jatkaa tiukkaa linjaa. Mutta mikäli tällä pitkällä aikavälillä Venäjän hallinto osoittaa selkeää muutosta, niin myös EU on pystyttävä reagoimaan myös sitten monella eri tavalla tällaisiin hallinnollisiin ja tilanteiden muutoksiin. No, mä ajattelen, että kaikki pakotteet ja rajoitustoimet, mitä meillä on ollut viime hetkinä, ne on ollut välttämättömiä tässä tilanteessa, mutta mä koen itse, että ne on tilapäisiä ratkaisuja. Mun mielestä, kun lähdetään ratkaisemaan ongelmia, niin meidän pitää löytää keinot niihin juurisyihin. Ja tälleen nuorena, niin ehkä mä haluan ajatella, että me pystytään lähitulevaisuudessa rakentamaan uudet Venäjä-suhteet tavallaan semmoiselle vakaammalle pohjalle, missä me pystytään keskittyä semmoiseen vahvaan dialogiin ja tuomaan niitä EUllekin tärkeitä arvoja, esimerkiksi demokratia ja tasa-arvo. Yksi asia näissä Venäjä-suhteissa on se, että tällä hetkellä me siirrytään pois esimerkiksi venäläisestä energiasta. Että meillä ei tule semmoisia riippuvuussuhteita, mitä meillä on tähän mennessä ollut. Ja kun ei ole näitä riippuvuussuhteita, niin se EUn liikkumavara muodostaa niitä uusia suhteita on myös paljon laajempi kuin semmoisessa tilanteessa, että Venäjällä olisi esimerkiksi jonkinnäköisiä tämmöisiä peukaloruuveja, joilla se voisi kiristää esimerkiksi Euroopan koko energiatilannetta kylmänä talvena. EU on
on hiljattain esittänyt monia suuria uudistuksia hiilineutraalien tavoittamiseksi. Mitä EU tekee nyt vihreän siirtymän eteen ja mitkä ovat seuraavat askeleet? No, EUllahan on johtava rooli globaalisti ilmastonmuutoksen torjunnassa. Ja niitä keinoja, mitä EUlla tällä hetkellä on esimerkiksi Green Deal-ohjelma, johon kuuluu muun muassa ilmastoneutraaliustavoite vuoteen 2050 mennessä. Ja tässä avainasemassa on päästöjen vähentäminen ja se tapahtuisi esimerkiksi energian säästämisellä ja uusiutuvaan energiaan, niin kuin esimerkiksi biokaasuun siirtymisellä. Ja lisäksi EUlla olisi tavoitteena toi päästökaupan laajentaminen vuonna 2026 tieliikenteeseen ja tällä tavalla saastuttamiselle asetettaisiin vähän niin kuin hintalappu yhä useammalla sektorilla. Joo, toi on tosi hyvä tavoite, mutta se on myös tosi kunnianhimoinen ja on hyvä muistaa, että meillä on EUn sisälläkin valtioita, jotka ovat hidastaneet tätä Green Dealin kehitystä. Ja sitten totta kai viime vuosina tämä koronapandemia ja Venäjän hyökkäys on luonnollisesti vieneet huomiota näiltä ilmastoasioilta. Ja just sen takia olisikin seuraavana askelina hyvä pitää tästä energiariippuvuudesta irtaantumista, eli irti siitä Venäjän öljystä ja fossiilista polttoaineista, että se olisi myös ilmaston kannalta tosi tärkeää. Ja sitten, että investoidaan siihen uusiutuvaan energiaan, että saadaan se nopeasti käyttöön sit liikenteessä ja teollisuudessa ja sähköntuotannossa. Mitä nuoret haluaisivat EUn tekevän ilmaston eteen? Koska me nuorethan täällä ollaan vielä 50 vuoden jälkeenkin, niin me halutaan elinkelpoinen planeetta. Ja sen takia nuoret haluaa EUlta tosi radikaalejakin toimia. Ja nuoret haluaa ehdottomasti tulla kuulluksi ja päästä mukaan siihen päätöksentekoon myös. Ja kuulla sen, että päättäjät siellä EUssa ottaa nuorten ilmastohädän vakavasti. Vaikka kaikki valtiot eivät lähtisikään tähän mukaan, niin totta kai jokainen ilmastoteko on askel oikeaan suuntaan. Ja EU toimii tosi hyvänä suunnannäyttäjinä muille valtioille ja alueille, että miten toimia tulevaisuudessa. Sitten esimerkiksi liikenteen muuttuessa vihreämmäksi EUssa voidaan luoda yrityksiä, jotka sitten luo painetta muiden maiden yrityksille toimia tavallaan ympäristöystävällisemmin. Ja lisäksi, koska ilmastonmuutosta nyt ei voida kokonaan torjua, niin EU tekee tärkeää työtä ilmastonmuutokseen sopeutumisen edistämiseksi. Eli EU esimerkiksi kerää dataa ilmastokriiseistä ja tämän datan avulla voidaan sitten valmistautua näihin kriiseihin paremmin tulevaisuudessa. Tällaisia ja monia muita kiinnostavia keskusteluja käydään elokuussa Eurooppa-foorumissa Turussa.